sianpäihteiden käyttö, rikollisuus linkittyy, itsetuhoisuus, ei pystytä lääkitseen itseään, lääkkeet ei ole mukana, paleltumia, tapaturmia, vahinkoja, painostamista ja niin edelleen. Ja jostain syystä tämä on nuorille tai osalle nuorista houkuttelevampi vaihtoehto kuin se, mitä yhteiskunta tällä hetkellä tarjoaa. Ja mä näen, että se vahvasti liittyy siihen, että meillä lastensuojelussa työntekijät vaihtuvat jatkuvasti ja ei ne nuoret kiinni mihinkään lastensuojelulaitoksen niin kuin rakennukseen, vaan jos me halutaan vaikuttavaa, hyvää lastensuojelutyötä, niin me tarvitaan ihmisiä, jotka pysyy, auttaa ja tukee lapsia niissä lastensuojelulaitoksissa. Mitä tämä kertoo yhteiskunnasta, että tämä lastensuojelu on tällä tolalla? Yhteiskunta ei mun näkemyksen mukaan välitä näistä lapsista. Me ollaan oltu hyvin tietoisia lastensuojelun pitkään jatkuneista rakenteellisista ongelmista, vähintään 90-luvulta ja paljon jo sitä aikaisemminkin, mutta samat ongelmat toistuu. Meillä ehkä, jos tulee riittävän julkinen lastensuojelun kriisi, poliittiset päätöksentekijät on olleet valmiita tekemään jotain pieniä korjauksia jossain kohtaa systeemiä, mutta ei ne korjaa systeemiä, joka on niin kuin kokonaisuudessaan aliresurssoitu ja sitten on ollut niin kuin, siitä ei olla oltu kiinnostuneita, että siihen oltaisiin osoitettu esimerkiksi tutkimus- tai kehittämisrahoitusta, niin se on välinpitämättömyyttä. Pitää ja paikassa. Se johtaa siihen, että meidän lapset pahimmillaan kuolee, vaikka me ollaan yhteiskuntana luvattu heitä suojella. MTV-uutisten sosiaalisen median kanavissa julkaistaan joka viikko lyhyt vaaliaiheinen video ennen eduskuntavaaleja. Tsemppi on lapsi, perheet. Tällä kertaa videolla vastaan siihen.